diskontataan tänne näihin vuosiin, niin onhan se nyt aikamoinen hintarahaa sitten kasa köyhkiä. Mutta niin kuin huomaatte, tämä on täysin toimiva tällä hetkellä. Tämä kone ei ole minkäänlaista hämminkiä. Ja se tulostaa ihan oikeasti, niin kuin näette, sitten on tuloslista tuolla. Paitsi että siinä pitäisi toi kirjoituspääputsi puhistaa. Mä luulen, että siinä ei mitään muuta vikaa ole. Ja sitten toinen vika tässä on, että tää kannattaa yksi vetokumi kuluu. Eli tää on Kasilista hoitavat nuo lisää. Ei, mutta meinaa kyllä näin mullakin. Mutta tää vetosysteemi, se on sisällä. Lähteetänä on kuivannut varmaan. Niin on kuivannut, mutta et sen tarvitse vaikka kumiin, niin se on täysin toimiva. Ei tässä nyt mitään syytä ollut poistaa tätä konetta 89 pois. Joo, eli tarvitaan HP-tarina. Mä en tätä oikeastaan niinku... Tää varmaan on sen takia, että se on tosiaan se tarkistus.